rikkoa hänet. Ja sinä iskee hänet veitsellä kuoliaaksi. Kuulkaa, myrkyttäminen olisi paljon helpompaa, kun ei tarvitse edes itse olla paikalla. Onhan täällä yhdellä jos toisella ollut sellaisia ajatuksia. Mutta olisihan se voinut olla joku ulkopuolinenkin. No Ei olisi! Komissaario Laurikainen poliisista päivää. Saimme nimettömän puhelun tulla käymään herra Nurmisen asunnolla. Olkaa nyt hiljaa ja istukaa. Ja yrittäkää edes näyttää normaaleilta. Teemmekö me nyt sen kotietsinnän? Joko? Tehdään nyt sitten näin vuoksi, vaikka minä epäilen, ettei mitään kuitenkaan löydy. Mitä me nyt sitten tehdään? Ei tehdä yhtään mitään. Ei tässä ole tähänkään mennessä tehty yhtään mitään. Nyt pitää vaan nopeasti saada nuo rikospoliisit pois paikalta, niin sitten mietitään mitä tehdään. Oho, en minä ihan tämmöistä päätöstä tälle odottanut.